iloista väkeä. Ja käyntiin! Näin käy. Olkaa hyvä! Niin kaikki tämä näyttelijäporukka oli sitä mieltä, että tätä pitää jatkaa. Tämä on niin hieno juttu, että tehdään tätä lisää. Ja vannottivat, että muista Koivusalo, että tämä ei saa loppua tähän, että ensi kesänä nähdään. Ja täällä sitä ollaan, Villilän studioilla Maskeeraamossa. Ja alkaa olla loppusuoralla Pelle Hermannin ja Hypnotisoija-elokuvan kuvaukset. Ja meillä on sama huikea näyttelijäkaarti, samat mahtavat lapsinäyttelijät ja lisänä on sitten Hypnotisoijan roolissa uskomaton Jari Salmi. Että meillä on mahtava porukka ja sanoisin jopa, että vielä vähän enemmän jännittävämpi, koska hypnoosi on aika vinkeä juttu. Sinun pitää katsoa minua syvälle silmiin. Hypnotisoija Tilvehööri, niin se on manipuloiva kaveri, jolla on kuitenkin omasta mielestään hyvä sydän, jos hänestä puhutaan nyt. Se on tosi hauska. Sillä on sellaiset hauskan väriset silmät silloin laitettu. Ja se on tosi hyvä näyttelemään. Joo. Ja se on tosi niin kuin sellainen mielenkiintoinen ja tässä tarinassa. Sillä on aika silleen niin kuin tärkeä rooli, että se tekee kaikkea hauskaa täällä ja vähän niin kuin vakoileekin ja yrittää saada yhden näistä hepokatin yhden tyypin sen omaan sirkukseen. Joo. Minä olen sirkusseurue Tilvehöörin johtaja. Direktööri Tilvehööri. Jottako oikein direktöörikö? Hän on täynnä sitä omaa hyväänsä, omaa hyvänen kaveri, mutta vanhan ajan sirkusmies varmaan. Tilpehöörihän on sellainen never ending story, että aina nousee suosta ylös. Että kyllä se semmoinen klassinen pahis jossain määrin on. Se on niin kuin koko elokuvaa värittävä niin kuin hahmo, joka sitten niin kuin on pilata kaiken. No oli miellyttävä palata sirkusmaailmaan ja yllätys tietenkin, että Pelle Hermannin seikkailut jatkuu niin kuin tällaisella nopealla syklillä. Ja tarina, jossa Pelle Hermanni on aina vaikeuksissa. Mä luulen, että nämä tulee jatkumaan nämä Pelle Hermannin seikkailut. Nyt ollaan vasta osassa kaksi. Oli myöskin ihan huikean hieno asia päästä kuvaamaan Sirkus Finlandian telttaan. He ovat olleet tosi avuliaita, heille ihan valtava kiitos. Ja iso kiitos kaikille, jotka ovat päästäneet meidät nurkkiinsa kuvaamaan. Pelle Hermanni! Ja sirkusdirektörin osa on kasvanut ensimmäisestä Hermannin elokuvasta, että nyt niin kuin ikään kuin sirkuksen väki yhdessä ratkoo pulmaa. Miksi Pelle Hermanni käyttäytyy niin kuin käyttäytyy? Niin. Tulitko syömään meille? Kiitos vaan, Viola, mutta mä olen ihan tupaten turvoksissa. Söin juuri. Mm. Minä tein jälkiruoksi täytekakun. Tulitko maistamaan edes sitä? Oli tosi ihanaa tulla takaisin ja jatkaa siitä, mihin jäätiin. Tää on tosi ihana kesätyö. Täällä kaikki nämä sirkuslaiset pitää huolta toisistaan. Tää on tämmönen niin kuin toisiaan tukeva työyhteisö, missä kyllä sitten sattuu kaikenlaista. Ja mä koen, että Viola osaa käsitellä Pelle Hermannia suostuttelemalla ja vetoamalla ja vetämällä oikeista naruista.
suo anteeksi, Viola. Minun pitää nyt mennä. Maximilianin ja Violan ja Ronin koti, ne aamiaistouhut siinä, että siellä tavallaan niin kuin vaivihkaa tapahtuvat, arjen sisällä tapahtuvat taikatemput on niin kuin mielenkiintoisempia kuin ne, mitä esitetään estraadilla. Hyvä kulta. Taikuri Max on kyllä lahjakas taikuri. Katso, että mikä toimii, mikä ei toimi. Sitä ei tietenkään kannata käyttää. Ehkä vähän sählä. Totta kai, tuntuu kivalta tulla takaisin tuttuihin lavasteisiin. Toivotaan, että tässä Pelle Hermannia hypnotisoijassa Sylvia saa näyttää uusia puolia itsestään. Tässä on jänniä kohtauksia. Mä odotan innolla niitä kohtauksia Sylvian ja hypnotisoijan välillä. Musta ne on hauskasti kirjoitettu. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Se pitää tulla katsomaan. Direktööri Tilpehöörin sirkus. Me on löydetty siihen erittäin hieno paikka. Se on elokuvassa nimeltään Karukylä ja siihen etsittiin semmoista jännää, satumaista, taianhohtoista paikkaa, joka on vähän jopa outo ja kummallinen. Voisi sanoa valmiin elokuvalavasteen. Siellä on uskomaton määrä upeita, hienoja, kummallisen näköisiä taloja ja tönöjä. Ja sitä kun vähän vielä väritetään ja viedään omat elokuvalavasteemme ja juttumme sinne sekaan, niin se on erittäin hieno paikka. Nosta Milo vähän lippaa. Olkaa hyvä. Ei me voida alkaa koputella oviin ja kysellä, että onko Pelle Hermannia näkynyt. Kiitos kerta vielä. Kiitoksia. Hermannille ei ole ikinä järjestetty syntymäpäiväjuhlia. Kukaan ei tunnu tietävän, koska on Hermannin syntymäpäivät. Ja sen takia hän on vähän surullinen, ja kun direktööri Tilpehööri Ketku kuulee tämän, hän lupaa järjestää joka vuosi valtavat synttärijuhlat Hermannille. Ja tämän myötä Hermanni alkaa pohtia, pitäisikö hänen kuitenkin mennä sinne töihin. Ja siitä alkaa tarina, joka on tänne vauhtia ja vaarallisia hypnoottisia tilanteita. Tottelemme vain sinua ja lähdemme suorittamaan tehtävää. Tottelemme vain sinua. Tottelette vain minua. Ja lähdette nyt suorittamaan tehtävää. Me tottelemme vain sinua ja lähdemme suorittamaan tehtävää. No niin, Victori-hommat on purkissa ja ilolla odottamaan, miten meille kaikille on käynyt tässä tarinassa. Nyt on kuvaukset loppu mun osalta tai Violan osalta. Ja mä oon hengissä, ja mulla on vielä jalka tallella, tai ainakin puolikas, ja se riittää. Kiitos. Nyt on hypnotisoija purkissa, Pelle Hermannin ja hypnotisoija, toinen Pelle Hermannin elokuva, ja mä sanon, tulee hyvä. Hyvä yleisö, minä Damen und Herren, sirkusdirektööri kiittää. Pelle Hermannin numero 2 on saatettu päätökseen. Hyvät naiset ja herrat! Minun on pakko saada Pelle Hermanni esiintymään minun sirkukseeni. Keinolla millä hyvänsä. Sinä olet syvässä hypnoosissa. Ja tottelet vain minun käskyjäni. Ai tottele vain. Pian alkaa tapahtua kummallisia asioita. Kilpailevan sirkuksen häikäilemätön johtaja haluaa saada Pelle Hermannin omaan sirkukseensa. Hän alkaa hypnotisoida ihmisiä toteuttaakseen Katalan suunnitelmansa. Olen vallassasi. Minua sinä et hypnotisoi. Älä liiku. Sinun jalkasi menevät veltoiksi. Ja sinä kaadat maahan. Moi änkelöin. Pian ei enää mikään ole sitä, miltä näyttää.
hypnotisoija. Tulossa elokuvateattereihin.